Seuraavassa videossa pieni ryhmä ystäviä ovat kokoontuneet yhteen, jossa he kaikki laulavat. Henkilö liikkuu huoneessa kuvatakseen tätä harmonista seremoniaa ajatellen, että tämä ilta päättyy hyvin, mutta hän ei tiennyt, että tämän kokoontumisen aikana tapahtuisi jotakin, joka kummittelisi heitä ikuisesti. Muista olla tarkkana, sillä kukaan ei ollut huomannut seuraavaa ennen kuin he katsoivat videon uudestaan tarkasti. Kun kamera kääntyy käytävälle, varjon kaltainen hahmo näkyy syöksyvän käytävää pitkin nopeudella, joka ylittää ihmisen kapasiteetin. Sen nopea liike ja synkkä ulkonäkö riitti jättämään perheen äärimmäisen levottomaksi. Katsojat uskovat, että seremonialla saattoi olla jotain tekemistä hahmon äkillisen ilmestymisen kanssa. Kuvaajan mielestä kyseessä saattoi olla jonkinlainen synkkä entiteetti, jonka ilmestymisen seremonia sai aikaan. Tästä videosta kuitenkaan ei ole paljon tietoa, joten on vaikea olla varma. Mutta olipa video paranormaali tai ei, tämän tumman hahmon äkillinen ilmestyminen on jo yksinään karmivaa. Mitä sinun mielestäsi tarkalleen ottaen kameraan tallentui, kommentoi alas. Meksikossa on paikka, jota kutsuttiin joskus latinalaisen Amerikan Disneylandiksi. Reino Magico oli pieni huvipuisto, joka avattiin vuonna 1988 ja suljettiin vain muutama vuosi myöhemmin, kun puistossa tapahtui useita kuolemaan johtaneita onnettomuuksia. Ei tiedetä, suljettiinko puisto tästä syystä vai siksi, että monet kävijät kertoivat kokeneensa yliluonnollisia ilmiöitä siellä ollessaan. Tämä ei ole yllättävää, sillä puisto oli rakennettu hautausmaan päälle. Kaupunkiseikkailijat ovat kauhuissaan tästä tosiasiasta, mutta heitä kauhistuttaa vielä enemmän jäljelle jääneet patsaat. Huhu kertoo, että lumikin patsas on riivattu ja yölliset kävijät ovat raportoineet nähneensä patsaan paikassa, joka ei ollut sama kuin missä se oli alun perin nähty, ihan kuin se olisi liikkunut itsestään. Eräänä yönä joukko ystäviä vierailee hylätyssä huvipuistossa, kun kameraan tallentuu jotain hyvin outoa. Katso itse. Güey, ese es el velador de... ¿Es el velador, no? ¿Velador? ¡Ey! ¿Velador? Aguanta, espérate, ey. Shh, no te muevas. No mames, no te muevas ahí. Güey. ¿Velador? Ese no es el velador, güey. Güey, no es el velador. No. No, aguanta, deja que mi cámara enfoque bien, Deja que mi cámara enfoque bien, güey, eso no es el velador. No digas perras mamadas, güey. Perdón. Güey, ¿fue aquí? No digas mamadas, güey. Miren. No digas mamadas, güey. Yo la vi moverse. No, Dios. No. No, güey, no mames. ¿Qué fue eso, güey? No sé. No mames, güey. No mames. ¿Crees que haya sido ella? Güey, nos estamos metiendo más adentro. Manda, comparte. No mames, güey, no mames. Kaveriporukka tuntee olonsa pelokkaaksi, kun he huomaavat puiston sisällä toisenkin henkilön. Mutta kun he katsovat tarkemmin, näkyy, että henkilöllä näyttää olevan mekko yllään. He jatkavat tarkkailua ja huomaavat, että hänen kävelytapansa on hieman outo. Kun kelataan eteenpäin kohtaan, kun ryhmä näkee lumikin patsaan, niin tässä vaiheessa he huomaavat, että patsaan mekon väri on sama kuin sen henkilön, jonka he näkivät aikaisemmin. Voisiko olla, että niin sanottu henkilö oli itse asiassa patsas, joka liikkui itsekseen? Ryhmä näyttää uskovan tähän, mutta on tietysti epäselvää,
Pitääkö se paikkansa? Oliko ryhmä todella nähnyt patsaan liikkuvan itsekseen, vai oliko kyseessä jotain muuta? Seuraava video on peräisin Bobby-nimiseltä mieheltä, joka seisoo tyttärensä huoneen ulkopuolella, josta kuului juuri outo ääni. Hän tarkistaa, onko tyttärensä kunnossa, mutta ei rohkene mennä sisälle. Tässä huoneessa on jotain, mikä pelottaa häntä. Bobby on eräs henkilö, jonka esittelin aiemmassa TikTok-videossani. Bobby ja hänen tyttärensä asuvat asunnossa, jossa on jo jonkin aikaa tapahtunut outoja ja selittämättömiä asioita, kuten leluja, jotka näyttävät liikkuvan itsestään kuin jonkin riivaamina, ja askelten ääniä, jotka tulevat tyhjästä. Tämä pieni perhe on saanut osansa epätavallisista kokemuksista. Nah, get out of here, man. But at least y'all caught that part. Yo. No, I'm good. Bobby uskoo, että hänen kodissaan kummittelee aiemmin tässä asunnossa asuneen pikkutytön henki. Vuokranantajan mukaan nuori tyttö menehtyi syöpään. Katsojat uskovat, että pikkutyttö yrittää leikkiä hänen tyttärensä kanssa, koska suurin osa toiminnasta tapahtuu tyttären makuuhuoneessa. Eräänä päivänä Bobin tytär on päiväunilla, kun hänen huoneestaan kuuluu outoa ääntä. Hieman pelästyneenä hän vilkaisee ja vangitsee tämän. What is that? So it ain't my daughter because she's napping right there on the bed. It sounds like her closet door though. Try not to wake her up. I don't know. So she's snapping right there. I'm trying not to wake her up. I don't know what that was though. She is soft. Whatever it was not even waking her up. Nah. Come on, man, she's in here sleeping. Come on, man. You need to get out of her room. Dude, I'm telling you, that thing was closed, right? Come on, man. Now why is she sleeping? Man, I am good on that. You need to get out of her room. Play somewhere else. What the heck? Kun Bobby kävelee tyttärensä luo, joka nukkuu sikeästi, kaappi hänen takanaan avautuu itsestään. Kun otetaan huomioon, miten usein kotona tapahtuu outoja asioita, Bobby on tottunut tähän, mikä saattaa selittää hänen rauhallisen käytöksensä. Hän odottaa kärsivällisesti, että jotain muuta tapahtuu, ja pitää samalla tytärtään silmällä. Onneksi mitään ei tapahdu, mutta tämä tapaus riittää pitämään Bobin varpaillaan. Hän jatkaa tyttärensä vahtimista siltä varalta, että jotain tällaista tapahtuu uudelleen. Aivan kuten aiemmat tapaukset, tämäkin mystinen tapahtuma on vielä ratkaisematta. Kesäkuun 9. päivänä vuonna 2023
Pupi-niminen tyttö julkaisi huolestuttavan videon, kun hän oli yksin kotona. Video alkaa sillä, että Pupi makaa sohvalla, kunnes hän yhtäkkiä tajuaa, että joku tai jokin on hänen kotonaan. Tyttö oli puhelimellaan, kun hän vilkaisi huoneen nurkkaan ja näki, mikä näytti olevan henkilö, joka seisoi täysin liikkumatta. Joku katseli häntä. Vaikka hän aluksi säikähti, hän alkoi nauraa, sillä hänellä oli tunne, että kyseessä oli joko hänen ystävänsä tai poikaystävänsä, joka teki pilaa. Mutta hän ei tiennyt, että tämä ei ollut pilaa. Salaperäinen läsnäolo oli tunkeutunut Pupin kotiin. Seuraavassa on hänen videonsa. Katso. ¡Qué miedo que das! ¿Qué haces? ¡Ey! ¿Quién sos? ¡Andate de mi casa! Juuri kun tilanne alkaa olla todella stressaava, video loppuu yllättäen. Ei tiedetä, mitä sen jälkeen tarkalleen ottaen tapahtui, mutta voidaan varmasti olettaa, että Pupi jäi äärimmäisen kauhistuneeksi. Nyt Pupi on julkaissut muutamia videoita tämän tapauksen jälkeen, mutta kummassakaan videossa hän ei kerro tarkemmin tuon illan tapahtumista. Ehkä tämä tapaus oli niin järkyttävä, että Pupi yrittää parhaansa mukaan unohtaa sen, vaikka on epäselvää, mitä tarkalleen ottaen kameraan tallentui. Ei ole epäilystäkään siitä, etteikö hänen ottamansa video olisi suorastaan hyytävä. On myöhäinen ilta, kun äiti ja tytär saapuvat kotiin. Sisäänkäynnin turvakamera tallentaa, kuinka he ajavat talon portille, kun yhtäkkiä tapahtuu jotain hyvin outoa. Tämän videon on lähettänyt Mary Carmen, videon tytär, joka asuu pienellä maatilalla, jossa on paljon eläimiä. Nyt tämän maatilan eläimet tekisivät asioita, jotka saisivat hänet tuntemaan, että hän hoitaisi lapsia. Hänestä tämä paikka tuntuu enemmän päiväkodilta kuin maatilalta, mutta suurin lapsi hänen mukaansa on hänen koiransa, joka tunnetaan nimellä Scott, niin sanotun äitinsä kanssa tanssimisesta veneajeluihin aina, kun se saa tilaisuuden. Mary Carmenilla on Scottille erityinen paikka sydämessään, mutta valitettavasti eräänä yönä tapahtui jotain, joka sai hänet täysin masentumaan. Hän oli tullut äitinsä kanssa kotiin syömästä sukulaistensa luona, kun hän löysi Scottin makaamasta sängystään. Hän vaikutti epätavallisen hiljaiselta, mitä hän ei koskaan ollut. Scott oli kuollut. Nyt, vasta kun hän oli surrut päiväkausia, hän lopulta katsoi turvakameroita, jotka tallensivat Scottin viimeiset hetket ennen kuolemaa. Kuvamateriaalin perusteella hän menehtyi vain muutama tunti ennen kuin Mary Carmen palasi kotiin. Hän oli jo poissa ennen kuin hän tuli. Mutta katsottuaan kuvamateriaalia siitä, kun hän saapui paikalle, hän huomasi heti jotain outoa. Se, mitä oli kuvattu, sai hänet kyyneliin. Kameraan ilmestyy yhtäkkiä outo koiralta näyttävä hahmo. Mary Carmen uskoo, että kyseessä saattoi olla hänen koiransa henki, koska se oli juuri kuollut samana iltana. Hänen mukaansa se näytti odottavan, että hän palaisi kotiin
ennen kuin poistuisi tuon puoleiseen. Aivan kuin se olisi halunnut nähdä hänet vielä viimeisen kerran ennen kuin lähtee pois ikuisiksi ajoiksi. Vielä tänäkin päivänä Mary Carmen katsoo tätä videota, muistuttaakseen häntä siitä, että vaikka Scott on fyysisesti poissa, hän on yhä hänen kanssaan hengellisesti. Mutta kuten kaikissa videoissa, sinä päätät, onko hänen koiransa haamu tallentunut valvontakameraan vai ei. Toukokuussa vuonna 2023, noin kello 22.00, vauvamonitori tallentaa jotakin melko karmivaa. Tämän videon julkaisi Marquette Jean, joka on huolissaan tyttärensä turvallisuudesta, sillä jotain hyvin outoa tallentui hänen lapsensa makuuhuoneessa. Video alkaa tyttärellä, joka näyttää tuijottavan tyhjin silmin kameran takana olevaa ikkunaa. Ei tiedetä, mitä hän tarkalleen katselee, mutta mitä se sitten onkin, se näyttää saaneen hänen täyden huomionsa. Hän jatkaa ikkunan tuijottamista, kun yhtäkkiä kamera havaitsee liikettä huoneen sisältä. Mutta kuten kuvamateriaalista näemme, mikään ei liiku. Perheellä oli ennen kissa, ja kamera havaitsi usein kissan liikkeitä, mutta tässä ei näy kissaa, sillä heidän kissansa kuoli viime vuoden elokuussa. Kun Marquette kuitenkin katsoo vauvamonitoria tarkemmin, tämä tapahtuu. Is there a cat in here? Is there a cat in here? No. Oh, sorry. Love you, Nene. Are you okay? What's wrong? No, it's okay. I was just checking on you. Good night. I love you. It's scary. Huh? It's scary. You're scary? Huh? Why? It's a monster. It's really scary. There's no monster in the window. I'll look. See? I'll look. Kun Marquette näkee vauvamonitorissa oudon kissan näköisen figuurin, hän ryntää huoneeseen ja kysyy, onko siellä kissa. Hämmentyneenä siitä, mitä hänen äitinsä oli nähnyt, Marquetten tytär vastaa, että ei, mutta sanoo olevansa peloissaan. Tyttären mukaan ikkunan takana on hirviö. Monster. It's really scary. There's no monster in the window. I'll look. See? I'll look. Marquette tarkastaa ikkunan eikä löydä sieltä mitään. Vaikka hänen tyttärensä reaktio pelästyttääkin häntä, kameran kuviin tallentunut oletettu ilmestys järkyttää häntä enemmän. Perhe uskoo, että kyseessä saattaa olla sen kissan henki, joka heillä kerran oli, mutta joka myöhemmin menehtyi syöpään. Olipa kyseessä kummitus tai ei, Marquette ja hänen tyttärensä ovat järkyttyneitä tästä kuvamateriaalista. Kuten kaikissa videoissa, kysymys herää, mitä juuri sinä yönä oli tapahtunut? Seuraavassa videossa Win-niminen mies tiskaa keittiössä, kun hän kuulee kellarista outoa ääntä. Winin mukaan kellari on paikka, johon hän ja hänen perheensä välttävät menemistä kaikin keinoin. Siinä on jotain, mikä ei tunnu oikealta. Ei ole kovinkaan kauan siitä, kun tässä tilassa tapahtui jotakin, mitä Win tai hänen perheensä eivät pysty selittämään. Kuten Win kertoo, hän oli yksin kellarissa, kun hänen hiljattain ostamansa pieni keinu alkoi heilua itsekseen kuin tyhjästä, mutta vaikka hän ei olekaan aivan varma, miten hän selittäisi tämän, niin seuraava tapahtuma, joka tapahtui vain muutamaa päivää myöhemmin, jättää hänet äärimmäisen ymmälleen. Win on yksin kotona poikansa kanssa, kun kellarin ovesta kuuluu yhtäkkiä paukahteleva ääni. Mutta kun hän tarkistaa, kuka tai mikä paukuttaa ovea, hän ei löydä ketään. Can I get it? Ymmärrettävästi tämä tapahtuma on saanut perheen täysin järkyttyneeksi, mutta aivan kuin se ei olisi ollut tarpeeksi pelottavaa, seuraava video taltioi tämän. Win on keittiössä tiskaamassa astioita,
Kun hänen koiransa alkaa haukkua kellarin ovea kohti, hän ottaa välittömästi puhelimensa esiin ja alkaa nauhoittaa. Go lie down. It's okay. Lie down. Stay. I've been doing this all morning and I don't have time for this today. Stop. Hey buddy. I got too much going on. You gotta cut it out. Oh shit. Okay. I'm just gonna set it up with paper towels and we'll just let the phone roll. I asked you, you gotta go or you gotta go downstairs or something. Wherever you're gonna go, you gotta go. Calm down. He's okay. Please, not today. Just, holy cow. Oh, your game. Little buddy. Mutta tämä näytti vain pahentavan tilannetta, sillä pian sen jälkeen kellarin ovi alkoi jatkuvasti avautua itsestään. Kuitenkin vasta kun oviaukkoa tarkastellaan tarkemmin, joku tai jokin tulee näkyviin. Kuin painajaisesta, hämärä hahmo näyttäisi katoavan pimeyteen, ennen kuin se ilmestyy uudelleen jättimäisenä varjona. Wynn tuntee olonsa pelokkaaksi ja on täysin varma, ettei hän lähiaikoina astu kellariin. Mutta kuten aina, ennen kuin lisää materiaalia saadaan esiin, tämä video pysyy mysteerinä. Tässä videossa esiintyvä isä tunnetaan nimellä Ricky Beetle, ja hän otti tämän videon jossain vaiheessa iltapäivää. Rickin mukaan hän käveli poikansa huoneen ohi, kun hän kuuli tämän puhuvan itsekseen. Hän puhui henkeään pidätellen ja mutisi jotain, mitä Ricky ei ymmärtänyt. Vasta kun hän kuunteli tarkkaan, hän sai selvää muutamasta sanasta. Vaikka puhe kuulosti täysin sianssaksalta, se kuulosti kuitenkin samalta kuin hän puhuisi jonkun toisen ihmisen kanssa. On sanomattakin selvää, että Rickin ottama video on suorastaan aavemainen. Katsokaa. Elliot, what are you doing? Oh, that's cool. What's that? What's that in the corner? Oh, why have you drawn that? Oh, really? Yeah. What does he do? Why? Because he does this. Oh, really? But I don't know how to tell anybody. Okay. Aivan kuin hänen poikansa oudon käytöksen seuraaminen ei olisi jo tarpeeksi karmivaa, hänen poikansa näyttää hänelle tämän. Muotokuva henkilöstä, jonka vain hänen poikansa pystyy näkemään. Mutta pelottavaa kyllä, tämä oletettu henkilö näyttää roikkuvan kaulan ympärille kiedotun solmun varassa. Ricky osoittaa kameran sinne, missä niin sanottu roikkuva mies ilmeisesti nähdään, mutta odotetusti siellä ei ole ketään. Tai siltä ainakin vaikuttaa. Rickin lapsi näyttää olevan melko vakuuttunut siitä, että hirttäytyvä mies on todellinen, mutta jostain kumman syystä hän ei saa puhua hänestä. Aluksi Ricky ei ollut varma, mitä mieltä hän olisi tästä. Vasta seuraavan tapauksen jälkeen hän alkoi kuitenkin huolestua. Ricky on jälleen kerran huolehtimassa pojastaan, kun hän kuulee tämän puhuvan itsekseen aivan kuten ennenkin. Hän tarttuu heti puhelimeensa ja kuvaa tämän. Stop it. Elliot, what are you doing? Oh, really? Right. Is he crying? So this is the photo of the hanging man he's seen in the corner of his room. I'm going to ask him to draw it again when I've rubbed it completely off. Elliot, can you draw the hanging man for me like you did before? No, can you tell me off at night? What if I don't let him? What if you can sleep in my room? Is that okay? Yeah. Right, so what's these on his face? Tears.
What's this? String. Oh, okay. Does he cry quite a lot? Yeah, because he's got his fever up there and he's up there Okay. in the corner. Okay, thank you. But he annoys me at the night because he keeps saying he always bangs on me just. Okay. Tässä vaiheessa Ricky ei voinut muuta kuin ajatella, että hänen poikansa näki asioita. Osa katsojista oli kommentoinut, että ehkä Eliotilla on varhaisia merkkejä skitsofreniasta, mutta Ricky ei ole täysin varma, onko näin. Koska Ricky ei ole varma, onko kyseessä Eliotin mielikuvitus vai mielisairauden oireet, hän päättää asentaa kameran Eliotin huoneeseen. Toivon mukaan se, mitä hän kuvaa, selkiyttää hänen epäilynsä. Mutta hän järkyttyy, kun seuraava kuvamateriaali tallentuu. Katso. Eliot näyttää puhuvan jollekin, kun yhtäkkiä hänen jalkojaan vedetään näennäisesti sängystä. Eliot hyppää epäuskoisena sängystä ja juoksee ulos huoneesta. Näyttää siltä, että joku tai jokin oli kiskonut häntä jaloista ikään kuin aikoessaan vahingoittaa häntä. Pian tämän videon katsomisen jälkeen Ricky tiesi, että jokin kummitteli hänen poikaansa. Vaikka olipa asia sitten niin tai ei, katsojat ovat yhtä mieltä siitä, että jotain yliluonnollista saatiin talteen. Mutta kuten kaikkien videoiden kohdalla, annan teidän tehdä omat johtopäätöksenne. Kummitteleeko jokin Eliotia vai onko tässä jotain muuta tekeillä? Kerro kommenteissa, mitä mieltä olet.